Tervetuloa kestävien energiaratkaisuiden pariin ja sen aurinkoenergia-osioon. Tässä esityksessä käydään hieman läpi laitteita, jotka kuuluu aurinkosähköjärjestelmään. Eli pääosassa siinä on tietenkin aurinkopaneelit ja inverteri, tai sitten lataussäädin verkkoon kytkemättömissä järjestelmissä. Ja sitten kaapelit ja kiinnitysjärjestelmät ja erilaiset tuoton seurantaan tarkoitetut ohjelmistot. Eli nämä ovat ne perusasiat, joista järjestelmä koostuu. Eli tärkein osa on se aurinkopaneeli, siitä PV-järjestelmää. Eli se on sitten ryhmä aurinkokennoja kytkettynä sarjaan tai rinnan, ja yleisimmät paneelit oli ne moni- ja yksikidepaneelit. Eli siellä on ensin on kenno, ja kennoista koostuu moduuli, ja sen jälkeen useammasta moduulista saadaan järjestelmä, eli sitten näitä moduulien kokoa kasvattamalla määritellään, että kuinka paljon tehoa se järjestelmä voi tuottaa. Eli rakenne oli hyvin yksinkertainen. Siinä on yleensä alumiinikehys, joka helpottaa kiinnitystä ja jäykistää rakennetta, ja sitten siinä on laminointi, joka suojaa tuota kennoa ympäristöltä, eli suojaa sitten kulumiselta ja muulta vastaavalta. Ja yleensä kennon koko on se noin 15x15 senttiä, ja sitten kun puhutaan tuommoisesta 250 wattin paneelista, niin koko on vähän valmistajasta riippuen niin metri kertaa 1,6 metriä. Ja paneelien tehot tällä hetkellä liikkuu sieltä 200–350 wattiin. Eli myös sillä voidaan sitten määrittää sitä järjestelmän kokoa. Eli mitä tehokkaampia paneeleita, niin sitä vähemmän niitä tarvitaan tietyn tehotason saavuttamiseksi. Paneelin takaa löytyy tyyppikilpi. Tässä on kuvassa vasemmalla monikidepiipaneeli 210 wattia ja oikealla puolella CIGS ohutkalvoteknologiaan perustuva paneeli, jonka nimellistehoksi on ilmoitettu 330 wattia. Eli näistä tyyppikilven tiedoista niin tämä teho on se, mikä on oleellinen, kun mietitään paljonko paneeli voi energiaa tuottaa. Ja puhutaan yleensä wattipiikistä. Eli tämä on paneelin nimellisteho, joka kertoo paljonko paneeli tuottaa niissä standardoiduissa testiolosuhteissa. Eli siellä säteilyteho oli se 1000 wattia per neliö, lämpötila 25 astetta ja ilmamassakerroin 1,5. Paneelihan voi tuottaa nimellistehoa enemmän. Eli esimerkiksi talvella täällä Suomessa, kun paneelin osuu auringonsäteily, ja sitten jos on paljon lunta, joista tämä säteily sen lisäksi heijastuu paneeliin, niin tuotto voi ylittää tuon nimellistehon. Sen lisäksi sieltä löytyy virta, jännite, oikosulkuvirta ja sitten vielä tyhjäkäyntijännite, eli mikä on se paneelin jännite silloin, kun kuorma ei ole kytkettynä. Sen lisäksi sieltä voi löytyä myös muita tietoja, kuten tuossa oikealla puolella, niin siihen on sitten lisäksi mainittu, että montako paskalia paneeli kestää mekaanista rasitusta, ja sitten siellä on vielä tarkemmat mitat ja paino. Sen lisäksi paneelista voidaan muodostaa IV-käyrä,
eli virtajännitekäyrä, ja hyvin usein puhutaan myös nimellä ominaiskäyrä. Eli sieltä löytyy tuollainen MPP-piste. Eli se on se suurimman tehon kohta, jonka nämä inverterit ja säätimet pyrkivät löytämään. Ja siinä käytetystä tekniikasta käytetään nimitystä Maximum Power Point Tracking. Eli tämä on tämä käyrän tärkein piste, tämä maksimitehopiste. Eli ne on ne virran ja jännitteen arvot, joilla saavutetaan suurin ulostuloteho kulloisissakin käyttöolosuhteissa. Ja tietenkin näihin säteilyllä on merkittävä vaikutus, eli kun säteily laskee, niin myös nämä käyrätkin madaltuvat. Jos mietitään järjestelmiä, joihin on kytketty akustoa, niin tarvitaan laitteita, jotka ohjaavat sitten tämän akun lataamista ja purkamista ja estävät ylilataantumisen ja syväpurkaantumisen. Ja sitten lisäksi voidaan ajatella, että niillä voidaan myös sitten paremmilla malleilla ohjata esimerkiksi eri kuormia. Eli puhutaan lataussäätimistä. Eli ensin tarkastellaan PWM-säädintä, tulee sanoista Pulse Width Modulation, ja toisena meillä on sitten tämä MPPT-säädin, eli Maximum Power Point Tracking. PWM-säätimissä hyviä puolia on se, että ne on hyvin edullisia perussäätimiä, ja tekniikka on ollut jo pitkään käytössä, ja on saatu sitten toiminnaltaan luotettavaksi ja pitkäikäiseksi. Suurin haaste siinä on näiden laitteiden suhteellisen heikko hyötysuhde, eli vain 5-60% luokkaa, joka tietenkin tarkoittaa sitä, että se hukkaa kohtuullisen suuren määrän energiaa, ja se ei tietenkään ole toivottavaa silloin, kun nimenomaan halutaan tuottaa sitä energiaa mahdollisimman paljon omaan käyttöön. Eli siinä mielessä nämä MPPT-säätimet, vaikka ovatkin sitten hankintakustannuksiltaan kalliimpia näihin PWM-säätimiin verrattuna, niin niillä päästään noin 30-40% parempaan lataustehoon kuin mitä näillä perinteisillä PWM-säätimillä. Ja niillä sitten taas tämä hyötysuhde on jo hyvää luokkaa, eli käytännössä näillä uusimmilla se hyötysuhde on tuolla 98% tienoilla, eli ollaan hyvin saatu minimoitua se hukka, ja tätä myöten saadaan sitten maksimaalinen energia siihen oman järjestelmän käyttöön. Ja tämä hakee sen korkeimman jännitteen ja virran leikkauspisteen, jotta energiaa tuotettaisiin aina mahdollisimman parhaalla teholla. Jos verrataan toimintaa tässä IV-käyrällä näiden kahden lataussäätimen välillä, eli otetaan tilanne, missä 75 wattin aurinkopaneeli syöttää virtaa tällaisen 12 voltin akkujärjestelmään, niin tämä PWM-säädin ei pysty hyödyntämään koko kapasiteettia, eli sieltä 75 wattin paneelin tehosta tämä PWM-säädin ottaa hyötykäyttöön vain noin 53 wattia. Ja sitten vastaavasti taas tämä MPPT-säädin ottaa paneelista noin 17 voltin jännitteen ja toimii siellä maksimipisteessä ja ottaa sitten hyötykäyttöön sen täydet 75 wattia. Jotta saadaan paneelit liitettyä toisiinsa esimerkiksi sarjaan, niin tarvitaan kaapeleita,
Ja sen lisäksi tarvitaan vielä kaapeleita, erityyppisiä liitäntöjä, jotta saadaan paneeleilta kytkennät inverteriin ja inverteriltä sitten sähkökeskukselle. Eli paneeleissa itsessään on noin 1,5 metriä pitkät plus- ja miinuskaapelit. Eli siinä yksinkertaisesti nämä paneelit kytketään sitten toisiinsa liittämällä urosliitin tuohon naarasliittimeen. Ja sitten paneelien määrästä riippuen tehdään tarvittava määrä näitä kytkentöjä. Liitin vaihtoehtoja on ulkonäöllisesti hyvin useita, johtuen siitä, että valmistajia on myös maailmalla useita kappaleita. Pääsääntöisesti kuitenkin näissä käytetyissä liittimissä on pikaliittimet, jotka sitten napsaavat yhteen, kun ne kytketään toisiinsa ja luovat näin vesitiiviin liitoksen, mikä on toki ensisijaisen tärkeää järjestelmän toiminnan kannalta. Tämän lisäksi sieltä katolta tai asennuspaikalta joudutaan tuomaan kaapelointi inverterille, joka sitten rakennetaan erillisestä kaapelista, joka mielellään on sitten UV- ja sääsuojattu, jotta se kestää näitä ympäristön rasituksia mahdollisimman pitkään ja takaa sitten tuoton eri olosuhteissa, ja sen pinta-ala on yleensä 4–6 neliömillimetriä. Jos tarkastellaan karkealla tasolla kytkentöjen yleiskuvausta esimerkiksi tällaisessa perinteisessä omakotitalojärjestelmässä, niin siellä on ensin ne aurinkopaneeli, kentät tai kenttä, jotka on sitten kytketty inverteriin, ja inverteri on kytketty sähkökeskukseen, ja sähkökeskus sitten tietenkin tähän valtakunnan sähköverkkoon. Eli periaatteessa keskeisimmät laitteet, joita omakotitaloasuja järjestelmänsä hankkii, niin on nämä paneelit ja inverterit ja sitten kiinnitysjärjestelmät paneeleille ja kaapelointi paneelien, inverterin ja sähkökeskuksen välillä. Eli jos hieman vielä tarkennetaan järjestelmätasolla näitä kytkentöjä, niin oli ensin ne aurinkopaneelit, joissa sitten paneelit kytketään sarjaan näiden johtimien avulla, ja sieltä sitten paneelilta lähtee kaapelointi paneeliryhmän ja inverterin välille, ja sitten inverterin ja sähkökeskuksen välillä on tuo AC-puolen erotuskytkin, jolla saadaan sitten järjestelmä kytkettyä irti verkosta. Se on pakollinen laite. Ja sitten siellä sähkökeskuksessa on tälle aurinkoenergiajärjestelmälle nämä sulakkeet. Ja sitten sähkökeskukselta yhteys tuonne sähköverkkoon. Tässä oli lyhyt katsaus aurinkosähköjärjestelmiin liittyvistä komponenteista ja niiden merkityksestä osana järjestelmää. Seuraavassa osiossa tarkastellaan hieman tarkemmin näitä erityyppisiä järjestelmiä, niiden kokoonpanoja ja myös sitä, että miten sitten tämä suuntaus ja varjostukset vaikuttavat tuottoon.